No niin, tervehdys kaikki rakkaat kuuntelijat ja tervetuloa Ossin Leffa-arkistokanavalle. Ja jälleen kerran Ossin ja Samulin Leffa-podcast-videon pariin. Ja niin, tänään ollaan taas kummallisilla vesillä, mitä elokuviin tulee. Mutta silti, niin kuin yleensä aina ennenkin, niin vieraana mulla on täällä Samuli. No mutta heipä hei. Niin, no mitäs sulle Samuli kuuluu? No eipä tässä ihmeempiä. Kevät kautta availlaan, tavalla jos toisella, lumet kun lähtis ja tulisi enemmän valoa, niin löytyisi myöskin valoisampia aikoja meidän leffoihinkin, koska tänäänkin mennään aika synkissä vesissä. Ehkä silleen niin kuin naurettavan synkissä vesissä, tai mitenhän sä nyt sitten, miten sen parhaiten kuvailis, ainakin niin kuin tämän illan elokuvassa on saanut nauraa sekä nauraa. En mä ole kyllä ainakaan kauhistellut, että on ollut semmoisia niin kuin naurujen ja shokkinaurujen sekoitusta. Yhtä rytäkkää koko homma. No, kyllä sitä varmaan niin kuin parhaiten kuvailisi noin, että sanoisiko, että tästä varmasti saa paljon enemmän irti mitä hauskemmassa mielentilassa on, sanotaan näin, että jos tätä rupeaa vähän niin kuin totisemmalla naamalla kattoo, niin tästä ei kyllä varmaan paljon saa irti. Joo, jos lähtee silleen niin kuin kriittisesti tarkastelemaan elokuvia ylipäätään tästä, tai semmoisella kriittisellä silmällä katselemaan tätä illan feature-filmiä, niin voi olla vähän kummastuksia ja sitten niin kuin synkiät ajat edessä, koska tämä on elokuva, mistä niin kuin ehdottomasti nauttii vain tietynlainen katselijakunta, että tästä niin kuin kaikki eivät nauti tämän tyylisistä filmeistä. Tänään me siis tosiaan, meidän piti tehdä Bondi-jakso, mutta sitten Samuli oli sitä mieltä, että ei tehtäisi kahta Bondi-jaksoa putkeen. No, sitten mä ajattelin, että no, mä olin vähän niin kuin itse valmistautunut seuraavaksi, että tehdään Bondi-jakso, mutta sitten mä ajattelin, että no, että voidaan me tehdä jotain muutakin sitten tähän väliin, ja nyt kun ei ollut mitään special occasionia, paitsi muuta kuin, että tänään kun me nauhoitetaan tätä, niin nythän on kevään ensimmäinen päivä, eli maaliskuun ensimmäinen päivä, ja kevät on niin sanotusti alkanut, ja ehkä se on ihan sitten niin kuin tälle ehkä meidän niin kuin ohjelmallakin ominaista, että aloitetaan sitten tämä kevätkausi vähän tämmöisellä niin kuin vähän niin kuin railakkaammissa tunnelmissa. Vai? No kun siis se on hienoa, kun meillä on pitkään aikaan tehty niin kuin roskaelokuva. Niin, me ollaan yleensä pyhitetty noin vaput niin kuin niille roskafilmeille, semmoiselle niin kuin oikein roskafilmeille. Kyllähän nyt joka vuoteen useampikin hyvä niin kuin tunti 10 minuuttinen roskaraina, vai mitä tämä kesti, ei mahdoton niin, sanoa. Mitä tämä nyt kesti? Tunti 25. Okei, se tuntuikin vähän pitkältä loppujen lopuksi. Mutta niin. Mun mielestä tämä meni aika nopeasti tämä leffa. Kyllä. Meni tämä nopeasti, mutta siis verrattuna siihen, että kuinka paljon tässä tapahtui, niin se rupesi siellä loppuvaiheessa silleen, se tuntui, että okei, että onko tässä vielä niin kuin kolmas akti tulossa vai loppuuko tämä kohta? Mutta sitten kun se loppui, niin oli se, okei, no niin. Ymmärrettävä. No, joka tapauksessa me puhutaan tänään Frank Henelotterin vuoden 90 tai 1990 elokuvasta Frankenhooker. Siis täytyy heti mainita tässä, että tosi hienoa nimeä tämä elokuva kyllä kantaa. Tämä on tosi kyllä. Niinku, todella creative. Ja jos lukee tämän niinku synopsisin tästä leffasta, niin kyllä niinku tämän tyyppisen leffojen katsojille tämä niinku pitäisi upota. Niinku ymmärtää se, että mielenkiinto nousee, että okei, tämmöisestä leffasta on kyseessä, pakkohan tämä on nähdä. Joo, ehdottomasti. Kyllä varmasti kaikki, niinku, ihan kaikki, tämä on niinku tämmöistä roskafilmi ystävien tai roskafilmin ystävien tämmöistä aika peruskauraa loppuviimein, että siis Frank Henelotter, joka on siis tehnyt esimerkiksi Basket Casein, niin ne on niinku aika lailla molemmat sitä semmoista niinku, ehkä sitä semmoista roskaelokuvaa, mikä nousee
pikkasen ehkä siihen niin kuin meren pinnalle, mutta ei ole siellä ihan niin kuin siellä syvyyksissä, että jos lähtee niin kuin miettimään silleen, niin kuin, että mitä roska-elokuvia tulee ensimmäisenä niin kuin mieleen tai semmoisia niin kuin tunnetuimpia yleisesti niin kuin ihmisten keskuudessa olevia roska-elokuvia, niin kyllä mä niin kuin sanoisin, että tämä varmasti niin kuin siihen voidaan niin kuin laskea siihen niin kuin yleisimpiin roska-elokuvia, tunnetuimpiin sellaisiin, mutta sitten se on aina vähän kanssa sitä, että mikä on sitten roska-elokuva ja mikä on B-elokuva. Että monihan... Esimerkiksi mä en ainakaan Basket Case siitä laskisi niin kuin roska-elokuvaksi siinä mielessä, että mun mielestä se on vaan pienemmän budjetin hyvä kasarikauhuleffa. No kyllä mä melkein sanoisin, että se melkein menee siihen roska-osastoon, mutta siis kun mun, joidenkin mielestä tiedätkö, B-elokuvat on yhtä kuin roska-elokuvat, ja tämä ei todellakaan... Niin, no joo. Mun mielestä B-elokuva ja roska-elokuva on kaksi eri asiaa. Niin kuin kuitenkin. Välillä niin kuin joku elokuva voi olla B-luokan elokuva ja roska-elokuva samaan aikaan, mutta niin kuin ne ei ole kuitenkaan aina sama asia. Ja kun mä yleensä, mitä mä niin kuin ite mielän roska-elokuvan, niin on ehkä enemmän sitä, että mitä mä mielän sillänsä niin kuin englanninkielisistä termeistä niin kuin trashy tai sleazy films. Ne joo. Eli you know, sillänsä tarkoituksella, että siis aihemateriaali on kyseenalaista ja sitten ihmiset siinä leffassa on niin, kuin niin tarkoituksella limaisia ja täysiä paskiaisia ja sitten siellä on alastomuutta ja pieni budjetti, niin se on semmoinen mun niin kuin definition roska-elokuva. Joo, kyllä tämä ehdottomasti niin kuin alleviivaa noi kaikki ja joku, jos miettii nyt vaikka Evil Dead elokuvaa tai elokuvia, niin nehän on nimenomaan niinku ne on niinku B-elokuvia, että ne ei ole niinku, joo, siis se on nimenomaan pienen budjetin kauhuelokuva. Niin, varsinkin ensimmäinen Evil Dead. Kyllä. Ja silleen, että okei, jos joku nyt haluaa niinku mieltää Evil Dead-elokuvat roska-elokuviksi, varsinkin vaikka kakkosen, no ykkösenkin, ykkösen ja kakkosen, kolmonenhan on jo sitten vähän isommalla budjetilla tehty fantasia, no joo, fantasia kauhuseikkailu, mutta siis silleen niinku, ymmärrän, jos joku nyt haluaa vaikka Evil Deadit mieltää, mutta mä pidän itse niitä semmoisena niinku enemmän B-luokaleffoa, mutta just hyvin sanoit, että niinku on, niinku, on alastomuutta ja on sitä virta ja sitten vähän huonoja tehosteita ja silleen, että se budjetti näkyy niissä tehosteissa, niin tämä kyllä on, niinku, tämä menee ehdottomasti niinku roskafilmin puolelle. Ja niin, mistä Frankenhooker kertoo? Kerronko mä vai haluat sä kertoa? No, sinä oot se meidän perinteinen juonen jakaja ja sinä saat se tehty nopeammin, niin olepa Ossi hyvä. Mä en kyllä siitä, mä sit nopeasti. Tää on nopeasti kerrottu. No joo, tää on niin nopeasti kerrottu jo oikeesti, mutta siis tosiaan tämä elokuva kertoo tämmöstä James Lorencin näyttelemästä Jeffrey-nimisestä nuoresta miehestä, joka on menossa naimisiin hänen Elisabeth-rakkaansa kanssa, ja Elisabethia näyttelee Patty Mullen. Ja sitten siinä käy, siinä on semmoinen, meille esitellään tämä Jeffrey-hahmo semmoisena, että se on niinku jossain ydinvoimalassa tai jossain niinku sähkö niinku yhtiössä töissä tai jossain tämmöisessä, ja se sitten on saanut kenkää lääkärikoulusta niinku monta kertaa, ja tai mitä joku kolme kertaa on lentänyt ulos niin kuin medical schoolista. Ja sitten siitä on tullut vähän tämmöinen tyyppi, joka tekee kaikkia eksperimenttejä, että se niin kuin yhdistelee sitä niin kuin lääketiedettä ja sitten niin kuin tätä niin kuin elektroniikkaa silleen, niin kuin, että se on jotenkin niin kuin perillä tämmöisistä hassun hauskoista niin kuin jutuista. Ja tai hassun hauskoista jutusta, siis näistä lääketieteestä ja sähkötekniikasta ilmeisesti, mutta tosiaan Jeffrin sukunimihän oli Franken tässä, mikä oli ihan hauska, se mainittiin tässä yhden kerran tässä elokuvan aikana, mutta siinä on sitten, Jeffrey on niin kuin tyttöystävänsä vanhempien luona kylässä, ja se jostain syystä on niiden appivanhempiensa niin kuin keittiön ääressä tekemässä, silloin siis se on tämä jäi epäselväksi tässä elokuvassa, että
Siis se oli löytänyt jotkut, siis aivot, mä en tiedä mistä se on saanut ne, mutta sillä on siis aivot semmosessa jossain lasipurkissa, ja sit siinä niissä aivojen keskellä on niinku yksi silmä. Kyllä. Ja sit se yrittää sanoa, saada mikä sen se on niinku Krängin prototyyppi tai jotain. Mä en tiedä, mikä ihmeen olio toi on, että ja kuka niinku ympärillä olevista ihmisistä ei niinku yhtään ihmettele sitä, että mikä vittu toi on, ne on vaan silleen, aa, Frank tekee, eikö toi Jeffrey tekee taas jotain kokeitaan täällä. Ja no se on siellä aappivanhempien keittiössä tekemässä näitä kokeita sillä ihme aivoilla, missä on se yksi silmä. Ja siellä pihalla sitten on Jeffreyn appiukon syntymäpäiväjuhlat, ja Jeffrey sitten haetaan sitten sinne mukaan syntymäpäiväjuhliin, että hänen tyttöystävänsä tulee, että tuu nyt tänne juhlimaan minun isäni syntymäpäiviä, ja sitten ne on siellä iloisina ja hehehe, ja sitten ne yllättää sitten tämän Jeffreyn appiukon, että ne on ostanut sille ruohonleikkuriin, ja Jeffrey on sitten ohjelmoinut sen niin kuin kauko-ohjattavaksi, ja sitten toi Jeffreyn tyttöystävä Elisabeth sitten demonstroi hänen isälleen, että miten tämä toimii, tämä kauko-ohjaus, ja totta kai se ajaa sitten sillä ruohonleikkurilla itsensä yli, ja tämä kuolee sitten, meille näytetään tämmöinen off-screen death, missä näytetään vaan viatonta puutarhatonttua, jonka päälle lentää verta. Ja seuraavaksi meille näytetään sitten Jeffrey, joka on selkeästi huomaa kasvoista, että ei ole nukkunut paljon, ja hän on hyvin tämmöinen ryytynyt mies, ja hän on tehnyt piirustuksia sitten, että miten hän voisi herättää hänen tyttöystävänsä henki. Ja tästähän tämä elokuva niin kuin sitten lähtee oikeastaan, että Jeffrey sitten niin kuin tekee näitä piirustuksia ja kaikkia erilaisia malleja, niin kuin siis ja pakko mainita, että se on jokaisen helvetin mallia piirustukseen, mitä se on niin kuin tehnyt, niin se on liimannut sen tyttöystävänsä valokuvan aina niihin niin kuin pään paikalle, mikä on aika kriipiäkin jo. Ja sitten mä jotenkin naurattaa se, että se on nauhoittanut niin kuin uutislähetyksen, missä sen tyttöystävän siitä niin kuin kuolemasta kerrotaan. Niin se on piilottanut sen kasetin, mihin se on nauhoittanut, se on piilottanut sen semmoisen kirjaan sisään. Tiedätkö, kun juopoilla on näitä niin kuin piilopulloja, silleen, että ne on kaivertanut johonkin kirjaa, tiedätkö, ne sivut silleen leikellyt, että sinne mahtuu pullo sisälle, että se näyttäisi, että sulla on kirja hyllyssä, mutta kun sä avaat sen, niin sitten siellä onkin viinapullo sisällä. Ja niin se on tehnyt samalla lailla tälle videokastille. Mä en tiedä, minkä takia se säilyttää. Sitten siinä kasetissa lukee vielä kissan kokoisilla kirjaimilla Elisabeth. No joo, kuitenkin sitten tämä Jeffrey alkaa miettimään tässä, että mites minä saisin nyt sitten tämän hänen tyttöystävän herätettyä henkiin, koska hänhän on sieltä tapaturmapaikalta, kun tämä Elisabeth on jäänyt ruohonleikkurin alle, niin Jeffrey on pöllinyt sitten hänen päänsä, mikä on jäänyt, ja pari jotain ruumiin, jos jotain jalkaa ja peukaloja ja jotain tämmöistä. Ja sitten Jeffrey siinä pitää ne semmoisessa, sillä oli jotain ihme seerumia, mitä se oli valmistanut. Tässä on vähän tämmöinen pieni reanimator niin kuin vipa tässä hommassa, että tämä on tullut 5 vuotta reanimatorin jälkeen, niin ihan hyvin voin kuvitella, että kun ollaan oltu silleen, että hei, reanimator oli kova juttu, että se voi varmaan, tai ainakin siitä on otettu niin kuin inspiraatiota ehdottomasti. Joo, tähän. Ehdottomasti. Eikö se ole? Joo, siis kyllä se niin kuin huomaa pienistä asioista. Ja nimenomaan siitä, että mitä vähän niinku, no menemättä spoilamatta vielä loppua, niin kyllä siellä on asioita, jotka on selkeästi siinä loppupuolella reanimeterista ja muutenkin tässä niinku leffan ideassa, sit kun mennään siihen keho yhteen laittamiseen, niin siinä on niinku samankaltaisuuksia, mutta enemmän ehkä mä sanoisin, että reanimetri ne vaikutteet oli siellä ihan siinä loppuvaiheella. No joo, omalla kunnolla tavalla, mutta siinä oli mun mielestä vähän niinku pikkasen The Thingiäkin oli kyllä seassa siinä lopussa. Joo, ja nimenomaan basket case. No niin, no sitäkin joo. Mutta reanimetri kuitenkin, sekin on alun perin tuosta H.P. Lovecraftin kirjasta tehty, ja sitten se niinku leffaversio on joo, niin kuin periaatteessa täysin oma juttunsa, joka on tuotu sitten ns. Nykyaikaa ja tehty sitten ihan oma ilmiönsä, mutta joo, siitä tuli iso, johtuen ihan syystä, koska se on mun mielestä klassikko, niin kuin kauhuleffa. Se on hyvä kyllä leffa, ja no,
Emme puhu siitä tänään, mutta... Emme puhu siitä tänään, puhumme köykäisemmästä versiosta. Niin, ehkä vähän reanimatoria köyhemmästä versiosta. Ehkä. Miten se nyt haluaa sitten ottaa? Mutta tosiaan tällä Jeffreylla on tämä pää, ja sitten se alkaa nyt sitten miettimään siinä. Se on hyvä, kun sillä tulee tämmöinen aivoriihi, se alkaa miettimään, että siinä tulee se joku uutis, säälähetys, että kun se miettii, että se tarvitsee että se jonkun tietyn määrän sähköä siihen, että se voi herättää tämän tyttöystävänsä henkiin. Niin sitten se katsoo uutisia säätiedotusta ja se on silleen, että okei, kahden päivän päästä tulee kova ukkosmyrsky, että silloin mä voin saada niin kuin salamasta, voin saada sen tarvittavan niin kuin voiman, että hän voi herättää sen tyttöystävän ja hänen uudelleen kasatun ruumiin eloon. Ja sitten se on silleen, että okei, kaksi päivää aikaa, nyt pitää keksiä jotain. Ja sitten se toteaa siinä, tämä Jeffrey, että jotkut saavat niin kun, tämän niin kun inspiraationsa ja innoituksensa, niin kun, tai stimulantin niin kun, huumeista, jotkut viinasta. Minä tarvitsen vain vähän tämmöistä niin kun teknistä jotain apua tai mitä se sanoo siinä. Ja sit se ottaa siis porakoneen ja porakoneella se katsoo vielä, tiedätkö, sillä on niin kuin malliaivot, semmoiset muoviset malliaivot, ja se on laittanut semmoisia pieniä numeroita aivon eri osioihin. Ja sit se katsoo, ah joo, mun pitää poraa tohon kohtaan aivoja. Se on se hirveän kokoinen pitkä semmoinen poranterä, millä se vetää niin kuin oikein syvälle täältä korvan takaa. Niin kuin, joo, stimuloi niin kuin poralla aivoja. Sit se on silleen, joo, toi on hyvä idea. Se saa heti niin kuin kaikki ideoita, että miten se voisi sitten toteuttaa tämän. Niin kuin. Ja siinä poranterässä ei ole ikinä mitään verta. Eikä sitä se, näytä millään tavalla, että se ei ole millään tavalla gore. Niin, se ei millään tavalla gore, joo. Se, ei millään, se on tosi pliisu kyllä, pliisusti tehty, mutta se on jotenkin typerää. Mä nauroin vaan silleen, että ei jumalauta, että niinku... Et, miten se ei tule mitään verta? Niinku tyyliin. No joo, omalla tavallaan joo. Omalla tavallaan sopiikin. No mut kuitenkin, sitten hän saa tällä... Stimuloimalla omia aivoja, niin hän saa sitten hyviä ideoita ja se sitten päättää, että hän lähtee niin kuin ilotyttöjä metsästämään ja sitten se menee, löytää yhden ilotyttöjä, se tsekkailee ilotyttöjä siellä, kun ta sijoittuu New Jerseyin tai se asuu New Jerseyssä ja se menee sitten, niin kuin se puhuu, että I go to the other side of the river, eli vihjaa siihen, että menee niin kuin New Yorkin puolelle. En tiedä tarkemmin, että mihinkä. Osa New Yorkissa no, näytetään jotain niin kuin Times Squarein tapasta, mutta siis se on niin kuin pikkustriiteillä. Ei se lähelläkään, niin... joo, jossain, no eikä sillä oikeastaan sinänsä väliäkään, mutta vähän tämmöiseen huonommalle alueelle, missä sitten siellä on kattaus valmiina, että siellä ilotytöt esittelevät itseään siellä kaduilla, ja siellä on niin sanotusti lihaa tiskillä, ja siellä Jeffrey sitten skauttailee niitä, että jaha, että joo, tuolla on hyvät jalat, ja joo, tuolla on hyvä perse, ja joo, tuolla on hyvät tissit, ja hyvät kädet tuolla muijalla, ja sitten se löytää jonkun semmoisen naisen sitten, niin kenen kanssa alkaa juttelemaan ja hieroa vähän kauppoja, niin sitten se nainen vetää heti tissit tiskiin, ja niin kuin näyttää silleen, että joo, mulla on just niin kuin hyvät niin kuin body partit, kun se puhuu silleen se Jeffrey, että joo, mä katsoin niin kuin etsin naisia, millä on hyviä ruumiinosia, ja sitten se muijaa, joo, mulla on hyvät bodypartit, ja just oikeissa paikoissa, niin kun, ja sitten se on vaan silleen, että okei, joo, että mä tarvitsin sun lisäksi vielä sitten joku 6 muijaa tähän, että pitäisi pitää tämmöiset bileet, niin kun, ja sitten no, sit se päätyy juttelemaan näiden tyttöjen pimpin kanssa, eli Zorron kanssa, tämmöinen lihaksikas äijä, jonka kanssa alkaa hieroa kauppa, ja sitten se on silleen, että jumalauta, että se näkee, että sillä on jotain huumeita. Sitten se on silleen, että hei, että paljonko toi maksaisi, niin kuin, että jos mä ostan sulta vähän huumeita. Ja sitten se ostaa huumeita siltä ja sitten se päättää tämä Jeffrey, että hän on helpompi niin kuin, tappaa nämä maksulliset naiset, että hän tekee niin kuin supercrackia. Kun se ostaa crackia ja sitten se menee sinne sen kotiin autotalliin, sinne laboratorioon sitten tekemään niin kuin, sen niin kuin, jotenkin vissiin niin kuin, mä tein tislaakseen jotenkin sen, että se saa tietää, mitä niin kuin ainesosia siinä on, ja sitten se valmistaa supercrackia. Kyllä. Ja sitten se testaa niin kuin sitä, semmoiseen marsuun, sillä on joku marsuhäkissä. Sitten se laittaa sen jonkun letkun sitten sinne marsuhäkkiin, ja sitten se marsu hengittää sitä supercrackia, ja se räjähtää kappaleeksi sen marsu, ja sitten se on silleen, että no niin,
nyt mä voin vaan antaa näille niinku huorille tätä niinku supercrackia, niin ne räjähtää, että eihän se, niinku, se käy tämmöisiä moraalisia keskusteluja itsensä kanssa, että eihän mä niinku pakota niitä, niinku, eihän mä tapan niitä, vaan tämä huume tappaa ne, eikä mä pakota niitä ottaa tätä huumetta, vaan se on sitten oma valinta, että sitten se saa niinku idean, että hän menee nyt sitten, tota niin, että hän tilaa monta huoraa yhteen hotellihuoneeseen ja sitten antaa niille supercrackia. No kun siis, tämä on se mystinen puoli, kun se puhuu alun perin, että se on se suunnitelma, mutta sitten kun se tapahtuu, niin se ei ollutkaan se suunnitelma, että näille huorille. Niitä on se niinku, kun joo, siis, kun se kohtaus on jännä, kun se... Se niinku, oli outo. Joo, kun se on niinku eka kattonut niitä, että joo, no, niinku, tai se on tsekannut ne pari muijaa siinä aluksi. Ja sitten se niinku, siis mä en tiedä minkä vitun takia se on lääkärikuteet päällä, kun se menee sitten tutkimaan, tai kun se tilaa ne huorat sinne hotellihuoneeseen. Niin se menee sitten, siellä on joku 7 muijaa sen kanssa, ja siellä on just perus, osa niistä muijista on siellä, että tissit paljaana venailee vaan, niinku, että koska alkaa actionit, ja sitten tota, sit sillä on lääkärikuteet sillä Jeffrillä, ja sitten se alkaa niinku mittailemaan niitä, ja sitten niinku ne huorat luulee, että okei, tää on vaan tän äijän joku juttu, tiedätkö? Hmm. Niinku, tää on vaan tän juttu, että se niinku tykkää tämmöisestä lääkärileikeistä. Ja tota, sit se niinku on silleen, että joo, täällä on hyvä perse tällä, ja se oikein tussilla merkkaa se yhteen pakaraan, että joo, tää on hyvä. Ja sitten se jotenkin niinku tulee loppuviimeen sit siihen tulokseen, että ei tämä nyt niinku ei tää olekaan nyt niinku hyvä juttu ja tälleen. Ja sitten se on silleen niinku, että ei että vittu, että en mä voi niinku näitä niinku tappaa, ja sitten muijat löytää sen lääkärikassin, missä on rahaa ja sitten tätä supercrackia. Ja sitten muijat on silleen, että no niin, nyt ne vetää niinku supercrackia tässä, ja sitten se niinku, että sen Jeffrin suunnitelma toteutuu, eli ne muijat haluaa vetää sitä vitun supercrackia, että ne pääsee tosi pilveen sitten siitä. Ja tota sitten se Jeffrey niin on silleen, että joo, älkää vetäkö sitä, että ei vittu, että te kuolette siihen, että älkää vetäkö, ja sitten muijat on vaan silleen, että no niin vittu, että pidelkää tätä Jeffreytä, että vedetään vähän crackia ja aloitetaan bileet täällä ja tälleen. Ja sitten se Jeffrey on silleen, no, ja sitten se Jeffrey alkaa huutelemaan kaikkia tämmöisiä niinku moraalisia viestejä, että ei, älkää tehkö noin, kun ne kaksi muijaa alkaa pussailemaan siinä. Niin sitten se on silleen, että ei, älkää tehkö noin, että teidän vartalonne ei ollut tarkoitettu tuollaisiin juttuihin, että se on tämä aine, mikä saa teidät tekemään näin. Ja siis se on tosi kummallinen kohtaus, mutta hauska kohtaus. Mutta silleen, että yhtäkkiä sitten Jeffrey alkaa heittelemään, niin kuin, tiedätkö, kun joku tämmöinen niin kuin katusaarnaa ja konsanaa, että se alkaa niin kuin huutelemaan. Siinä oli meillä vielä niin kuin en, tai meillä tulee myöhemmin vielä katusaarnaa. Joo, no se tulee joo, se katusaarnaa siis, tulee niin kuin, myöhemmin. Tässä oli... Niin kuin tällä se hetkellä, viesti siltä niin Jeffriltä niin, oli semmoinen. Kun... Niin kuin tällä hetkellä, me, niin kuin mitä mä tuli mieleen, että onko tämä niin kuin tarkoituksellisesti, siis joo, tämä on totta kai niin kuin ypervedetty ihan puhtaasti komediaksi ja niin kuin roskafilmiksi, niin. Mutta tulee semmoinen fiilis, että yritetäänkö tällä sanoa jotain. Joo, vähän tähän tulee niin semmoinen. Kuin joo, mä palaan. Siihen, että mä palaan niin kuin tohon prostituorit vielä. Ja huumeiden yhteen sattuma ja niinku pimppien niinku valta ja näispäin, koska se on niin joo. Häilyvän pieni mahdollisuus, että tässä olisi jotain ns sanomaa tässä joo. Leffossa. Mut mä palaan tuohon vielä myöhemmin, mutta siis niinku mut siis tai itse asiassa okei, mä käsittelen sen nyt, koska tässä aikaisemmin oli jo ennen tätä kohtausta, oli semmoinen kohtaus, että Jeffrey katsoo televisiota. Ja siellä joku ne on jossain ihmistä jossain keskusteluohjelmassa, siellä on semmoinen nainen, joka on silleen, että jumalauta, että pitäisi saada niinku prostituutio lailliseksi, niin loppuisi nämä, niinku, ettei tuolla niinku olisi crack-huoria enää tuolla kaduilla. Että kun se olisi laillista, niin naiset voisivat tehdä omaa piikkiä sitä hommaa, eikä ne niinku parittajat elättäisi niitä jollain crackillä ja tälleen, tai maksaisi niille crackillä ja näin. Niin sitten siinä on siis se talk show, se vetäjä on silleen, joo niin, no kohta varmaan sitten veronmaksajat sitten maksaa näille kondoomit ja kaikki tämmöiset ja jotain, se vittuilee sille naisaktivistille, ja sitten se Jeffrey vaan niinku itsekseen puhuu siellä, tämä Jeffrey puhuu tässä leffassa aika paljon itsekseen, mutta se on silleen, että joo vittu, älkää naurako, että tuo nainen on ihan oikeassa, vittu, että nämä huumeet, nämä saatana tappaa nämä naiset, ja tämä on ennen sitä, ennen kuin se on niinku
niin kuin antanut sitä supercrackia sit niille naisille. Mua naurtaa tässä sana supercrack. Mutta mut joo, se kohtaus sitten, missä palataan siihen kohtaukseen, mistä alun perin puhuttiin, eli se, että se on se hotellihuoneessa niiden huorien kanssa, ja sitten ne muijat löytää sitten ne supercrackit ja kaikki rahat sen lääkärilaukusta. Ja sitten ne on niinku, ne tyli makaa sen Jeffrin päällä, että se ei niinku pääse estämään niitä ja tälleen. Ja sitten se Jeffrey heittelee niille muille, kun ne vetää sitä supercrackia siinä, ja sitten heittelee niille, näitä just mitä sanoi, että ei, tuo aine saa teidät tekemään kaikkia outouksia, että älkää niinku lopettakaa sen vetäminen ja kaikkea tämmöistä. Se meni tosi kummalliseksi, koska ei se hahmo, se Jeffrey hahmo ei yhtään ollut semmoinen tässä leffassa aikaisemmin, että se olisi jotenkin, sitä olisi jotenkin etonut niinku joku lesboseksi tai joku niin kuin, tiedätkö, kaman käyttö ylipäätään. Siis alun perin se vaan haki loppujen lopuksi kuitenkin vaan niitä body parts, ja se tiesi, että tämä aine saa ne räjähtämään. Ja niin, kun se oli testannut sillä marasulla sen aikaisemmin. Ja sitten niin kuin silloin oli suunnitelma, että okei, minä en niin kuin jaa näille, että mä annan niille, se on niille oma niin kuin meininki, että haluuko ne vetää sitä vai ei. Niin, että se ei mut pakota sitten, niitä. Niin. Mutta sitten tässä kohtauksessa se rupeaa mukamassa. Ei sillä ole mitään tunnon tuskia, että ne vetää sitä. Vaan se oli silleen niin kuin sen vaan takia, siis se oli outo. Mutta se niin kuin selkeästi lähti siitä, että, sille, että joo, että ei nämä nyt olekaan, niin kuin, että mitä vittua mä teen, että ei nämä ruumiinosat ole niin kuin täydellisiä mun ihanalle Elisabeth tyttöystävälle. Että se olisi lähtenyt ehkä jakamaan mieluummin sitä ympäri sitä katuja ja ehtinyt sieltä ehkä parat palat, who knows. Niin, who knows, mutta siis ei ole tämän leffan pointti, mutta siis kuitenkin joka tapauksessa, kun Jeffrey makaa sängyllä ja hän huutelee sieltä näitä moraalisaarnoja sitten näille naisille ja muijat vetää kräkkiä, niin sitten se yksi muija laittaa vielä, nyt me tarvitaan vähän musiikkia, sitten se laittaa joku ihme semmoisen se teknopoppibiisin soimaan ja vetää heti tissit paljaaksi ja alkaa siellä joraamaan. Ja sit se oli hyvä, kun meillä oli niinku subtitlesit, mitä pop music play, ja se oli nimenomaan, että mitä vittu siinä sanottiinkaan, siis just, että tuli vetäkää niinku ihmeellisiä lauseita. Niinku, älkää miettikö Jumalaa, ja siis ei suoraan tämmöistä, mutta siis se oli... Siis tämän takia tästä kohtauksesta tulee vielä oudompi, koska se Jeffrey niinku huutaa näitä kaikkia niinku juttuja tämmöisiä, just että älkää tehkö noin ja näin. Ja sitten, kun se yksi muija laittaa sen poppibiisin soimaan, missä on semmoinen joku teknopoppijuttu taustalla, ja sitten joku äijä vaan lausuu niinku sieltä taustalta jotain niinku lauseita silleen just, että protected sex is for wimps, ja sit silleen always carry a gun, niinku kaikkia tämmösiä tosi niinku huonoja ohjeita niinku latelee sieltä, ja sit mä olin silleen, mikä vitun biisi tää on, että siis niinku mua vaan nauratti se ihan helvetisti. Ja sitten kohtaukset tuli tosi absurdi, mutta se mihin se kohtaus niinku huipentuu sitten loppuviimeen on se, että nämä muijat totta kai alkaa räjähtelemään sitten tämän supercrackin voimasta. Ja ne on hauskan näköisiä nukkeja, ne naiset muuttuu yhtäkkiä nukeiksi ja sitten ne räjähtää. Ja sitten loppuviimeen tämä Jeffrey on siellä niinku yksin siellä huoneessa ja ne kaikki muijat on räjähtänyt ja sitten se pyytelee anteeksi niiltä naisilta ja se kerää jokaisen ruumiin osan, mitä sieltä hotellihuoneesta löytyy, ja vie sitten kotiinsa, että se voi niinku palapelimaisesti sitten muodostaa niistä sen niiden maksullisten ilotyttöjen ruumiin osista voi sitten tehdä niinku sen tyttöystävänsä niinku ruumiin sitten uudelleen. Ja sitten hän menee sinne himaansa ja kasaa sitten sen. Ja siitä me saadaan leffan nimikkotyttö Frankenhooker. Kyllä, elikkä salaman voimalla tämäkin laitetaan henki. Kyllä, ja sehän sitten, Elisabethhan sitten herää takaisin henkiin, mutta jotain menee sitten vikaan, ja haluatko kertoa Samuli, mikä menee vikaan? No, siis mä en nyt tiedä täysin, että miten se toimii, mutta jotenkin se synkronisoi kaikkien näiden ilotyttöjen, kun siellä on sen, niiden ilotyttöjen päitä on sen pakastimessa, jossa on se mönjä sun muuta, mikä on pitänyt joo jotenkin niitä elossa, niin sitten nämä niin kun, salama vaikuttaa niihinkin, niin tämä Elisabetin uusi ruumis saa kaikista niistä niin kuin jotenkin muistoja, niin hänestä tulee nimenomaan Frankenhooker, että hänellä on kaikkien näiden niitä persoonallisuuden piirteet, millä tavalla ne myy itteensä siellä kadulla ja muistikuvia.
Ja se heittelee niitä lauseita, mitä tässä leffassa on aikaisemmin, ne just nämä ilotytöt. Sitten kun se herää, niin kun täällä Jeffrillä ei ole rahaa, niin se lyö sitä vaan turpaa ja lähtee kadulle tienaan rahaa. Niin, se, se on heti, kun se herää niin kun sitten, ja sitten se on silleen se Jeffrey, että hey Elizabeth, you're alive, ja sitten se on silleen, you wanna have a party? You get any money? Sitten kun sillä ei ole rahaa, niin se vaan kolkkaa se. Mutta pakko mainita siitä henkiherätyskohtauksesta vielä. Se on hieno, kun sen autotallin katossa on semmoiset luukut, mitkä aukeaa, että se voi laittaa sen lavetin, missä se Elizabeth on, niin se voi työntää sen ulos sieltä. Alkuun se näyttää tämänkin leffa on niinku ihan okolta siinä vaiheessa, kun se on siellä autotallin sisällä, mutta sen jälkeen, kun näytetään tausta taivasta ja sieltä tulee semmoinen niin äärettömän upean huono juttu, kun se vedetään sinne taivaalle. Ja se salama osuu, se oli ihana ruma. Kyllä. Varsinkin kun me katsottiin tää Blu-raylta. Niin... No, me katsottiin Arlo Blu-raylta, katsottiin tosiaan tää. Ja no sitten se Elizabeth lähtee sinne kylille niinku rumasti sanottuna huoraamaan sitten, koska hänellä on monen ilotytön muistot siinä sitten tullut niiden ruumiin osien katsomaan. Kukaan ei ihmettele tämmöstä niinku muijaa, jolla on niinku täysin vaalea kasvo, jos on järjettömät niinku tikit niinku tikkiarvat tikit, ja sitten tämmöiset niinku söijottavat niinku mitä tää nyt on, koilit, jotka ottaa vastaan sähköä ja mä laittoinko se vasta myöhemmin ne sitten? Eikö oli ne sillä vissiin kai koko ajan? Joo, ja sitten niinku ja sitten se kävelee silleen tosi käsi oli yksi kohta on täysin eri värinen kuin muu osa kättä ja joo, ja sitten se on hyvä, kun se niinku kävelee silleen niinku tosi Frankenstein-maisesti ja sitten se vääntelee sitä naamaansa siinä, kun se vetää niitä joo, se tulee semmoisia gyborgimaisia Glitch in the Matrix-tyyppisiä juttuja. Niin, mä ymmärsin, että ne on tämmöisiä muscle twitch tai semmoisia, että se on silleen mutta se on ihan hauska. No, sittenhän tämä Jeffrey lähtee etsimään sitten tätä Elizabethia, se lähtee sen perään ja sitten tämä parittaja, tämä Zorrohan pääsee sitten vähän sitten, se näkee sen Elizabethin siellä jossain baarissa ja se sitten huomaa, että mä en tunne tuota muijaa kyllä naamasta, mutta sillä on niin kuin käsi, missä on tämän Zorron niin kuin tämä niin kuin polttomerkki, eli tämä parittaja on siis polttomerkannut kaikki sen muijat, niin kuin, mikä on kanssa hyvin semmoista absurdia, en tiedä, onko joku tehnyt se, myös tunnistin niistä lauseista, mitä se niin kuin lausui siinä myös. Joo, se oli silleen, että hei vittu, tässä on jotain outoa, että mun kaikki muijat on kuollut. Kaikki mun niinku nämä paritettavat naiset, ne on kuollut. Ja sitten tänne tulee joku muija, joka niinku, jolla on jotain selkeästi yhteyksiä näihin mun kuolleisiin naisiin. Ja sitten se sano, tietyissä lauseissa sano siitä, että niinku mennään vetää kimppakivaa New Jerseyhin, tämän niin, Doc Jeffrey. Eikö se ole New Jersey Doctor vai mitä se heittää siinä? Ja se Zorro kyllä sitten tunnistaa nämä jutut. Mutta joo, sittenhän tämä menee panee semmoisen vanhemman kaljuneijän kanssa sitten tämä Elizabeth. Ja ai niin sekin kohta, mä pelisin jo unohtaa. Sitten siinä käy ikävästi silleen, että ne panee hetken aikaa, ja sitten se alkaa se ukko savuamaan, ja sekin räjähtää perkele sitten se äijä siinä. Eli saamme sitten tietää, että kaikkia, ketä se panee, niin ne räjähtää ne kaikki tyypit sitten. Ja sitten kun se on siellä jossain baarissa, ja siellä on se yksi joku jätkä, joka haluaa lähteä sen kanssa vähän seksihommiin, niin se vissiin niin kuin menee pöydän alle vähän niin kuin lipittämään sitä alapäästä sitten, niin sekin sitten räjähtää. Eli se on hyvin radioaktiivinen tai jotain vastaavaa tämä Elizabeth sitten siinä vaiheessa. Kyllä, kyllä. Ja sitten siinä tuli niin kuin random tyyppi niin kuin vierestä ovesta, joka vaan, mitä jos tungen kielen vaan sun kurkkuun, kun se oli just räjäyttänyt se edellisen tyypin. Ja sitten se niinku, vaistomaisesti siinä vaiheessa, kun se ekan tyypin räjäyttänyt, niin se meni vaan suoraan sen kukkarolle, otti sieltä ne 40 dollaria lähtee kävelemään. Joo, ja sitten se tulee se äijä silleen, niin sieltä jostain toisesta ovesta silleen, hei, että ja se puhuu jotain Metsistä, niin kuin New York Metsistä, onko se baseball-tiimi vai mikä, se puhuu jotain siitä. Mutta minä en ole noista niin joukkueurheilun ystävä, että minä tykkään yleensä niin yksi one on one niin kuin, urheilusta. Ja sitten silleen, että mitä sanoisit, baby, jos mä tungen kielen sun kurkkuun. Ja sitten se alkaa niin kuin, siis ilman mitään lupia, se alkaa sitten nuoleskelemaan sitä. Ja
No totta kai, kun Elisabetista on tullut tämä Frankenhooker, niin sehän on vaan hänelle luonnollista, että hän on sitten aktissa miesten kanssa, niin sehän sitten alkaa kanssa se ukko säteilemään, ja silläkin vetää ja vääntelee tyhmiä ilmeitä se äijä siinä, ja sitten se räjähtää. Ja no, sittenhän tässä käy silleen, että tämä Jeffreyhän sitten löytää tämän Elisabetin sitten, ja se vie sen kotiin, mutta sitten Giorno seuraakin tätä pari valjakkoa sinne sen vanhempien autotalliin, missä Jeffrey on sitten näitä kokeitaan tehnyt ja herättänyt tämän Elisabetin henkiin. Ja sitten se niin kuin yrittää korjata tämän Elisabetin. Että se on niin kuin, se on silleen, että jumalauta, että kun nyt tämä niin kuin luulee olevansa joku niin kuin huora, tämä mun tyttöystävä, kun sillä on näitä ilotyttöjen osia omassa ruumiissaan kiinni, niin sitten se saa sitten sen niinku korjattua, että sitten se herää niinku siitä silleen, että joo, että hei Jeffrey, mitä ihmettä on tapahtunut, ja niinku tälleen, että se on yhtäkkiä niinku täysin normaali, kun se korjaa sitä sitten vähän. Sillähän se pää irtoaa niinku jossain vaiheessa uudestaan, tai silleen, että se niinku osittain irtoaa, että se niinku menee silleen, tippuu niinku tuosta. Siis se oli siinä vaiheessa, kun se niinku ekaa kertaa oli sinne se niinku mätkä sitä vaan suoraan feissiin, niin sieltä niinku pää taittu täysin takseen ja sitten tää niinku Jeffrey löysi sen. Ja joo. No mut sit se vie se sinne himaa autotalliin ja sit se herättää se uudestaan henkiä ja sitten tuntuu siltä, että tää on ihan normaali tää Elisabet. Ja mutta Giorno on seurannut sitten Jeffreytä ja Elisabettia sinne Jeffreyn autotalliin ja se lyö sitten veitsellä sitten Jeffreyltä pään irti tämä Giorno. Ja siitä tulee tämä hieno loppuhuipennus, missä kun se alkaa sitten niinku huutelemaan sille Elisabetille se Giorno, että kuka vittu sä oot, että sulla on niinku mun tyttöjen niinku jotain niinku ruumiinosia tai jotain tämmöistä, ja että miten sä liityt. Kuuletteko minut Angel? Niin, se alkaa luettelemaan niiden nimiä. Luettelemaan nämä nimet. Joo. Ja sitten se Jeffreyn pakastimessa näiden ilotyttöjen muut käyttämättömät ruumiinosat alkaa heräämään, ja sitten se pakastin kaatuu, ja niistä on muodostunut siellä pakastimessa sitten jotain, kun ne on lillunut siellä jossain ihme Jeffreyn kehittämässä mönjässä, niin niistä on muodostunut, tässä mulla tuli tämmöinen vähän the thing moment, kun niistä on muodostunut semmoisia, että siinä on niinku väärinpäin naisen keskivartalo, ja sitten niinku pillun kohdalla on niinku suu, mikä niinku naureskelee jotain. No, kävelee sormilla. Ja joo, niistä on muodostunut niistä ruumioista semmoisia kummallisia örkkejä. Ne sitten tuhoaa tämän Giorron sitten. Ilmeisesti Giorro ei ollut pitänyt tytöistään hyvää huolta, niin ne sitten kostaa Giorrolle siinä lopussa. Ja Giorro kuolee, ja sitten jotenkin tämä Elisabet sitten osaa herättää tämän Jeffreyn henkiin. Ja sitten tässä oli tämä joku juonikuvio, että tämä Jeffreyn nämä niinku seerumit ja kaikki, ne toimii vain ainoastaan naisen ruumiin osin, että hän ei pysty niinku herättelemään miehiä henkiin. No sitten tämä Elisabet on herättänyt Jeffreyn sitten henkiin, ja se on sitten tehnyt Jeffreylle sitten ruumiin kanssa näistä naisten osista, ja sitten se Jeffrey on silleen, että niinku, mitä helvettiä, että mitä vittu, mikä käsi tää on, ja mitä vittu, mulla on tissit, ja se, missä mun penis on. Sitten se alkaa huutaa kauhusta siinä, että mua on nainen, ja siinä on se pieni myöskin comeback line, koska sen vaiheessa, kun se Elisabet niin kun toka kertaa herätettiin sen jälkeen, kun se pää oli kerran mennyt näin, ja sitten tuli Elisabet, niin sitten se huomasi, että mitä helvettiä, että näin mun keho osi. Niin kuin Jeffrey sanoi, että tää oli niin kuin se pieni paha, että sain sut takas, niin Elisabet käytti näitä täsmälleen samoja termejä sitten Jeffreylle. Joo, ja niin kyllä, sitten se on just silleen, että kun se sanoo sille Elisabetille, että ei susta jäänyt niin kuin sitten onnettomuuden jälkeen, susta ei jäänyt niin paljon niin kuin osia, että mä olisin voinut tehdä sut vaan, niin kuin kasata sut vaan niin kuin uudestaan koko. Että mulla oli pakko käyttää niin kuin näitä muita. Ja no sitten se leffa loppuu niin kuin siihen. Et ne on molemmat sitten tämmöisiä Frankenhookereita, tai mitä nyt ikinä sitten ovatkaan. Mutta unohdin mainita tästä aikaisemmin semmoisen kohtauksen, että kun tämä Jeffrey ei ollut vielä
saanut ideaa, että miten hän saa herätettyä tyttöystävänsä henkiin, niin se on keksinyt sen jonkun vitun mönjän, semmoisen pinkin tai purplen semmoisen mönjän, että niinku, minkä sisällä, kun se pitää näitä ruumiin osia, niin ne pysyy hengissä. Niin sehän ottaa siinä yhdessä kohtauksessa, se on kattanut niinku illallisen itselleen ja sitten Elisabetille, ja se ottaa sen Elisabetin pään sieltä, ja sitten ne juo niinku illallista, tai siis nauttii illallista siinä, ja kyllä, haluatko italialaista ja sitten Jeffrillä on yksi pizzapalane ja juottaa viiniä tälle niin kuin elottomalle päälle. Joo, Elisabetin päälle juottaa viiniä ja sitten viinit tulee sieltä, kaula-aukasta tulee sieltä, niin kuin, valuu siihen pöydälle ja sitten silleen, just silleen, sitten viiniä silleen, yeah, yes, that's it, yeah, yeah, nice and slowly, yes, yes. Ja niin kuin, okei, okay, tässä tullaan siihen, että mä haluan puhua tästä Jeffrin roolisuorituksesta, tai oikeastaan näyttelijä James Lawrencen roolisuorituksesta, koska tämähän on aivan niinku, siis pähkähullu roolisuoritus siinä mielessä, että tämä niinku Jeffrin hahmo, se puhuu tosi paljon niinku itekseen. Se niinku selittää kaikki, se on yksin tekee jotain niinku scientific experiment siellä, ja sitten se vaan hölöttää niitä, se niinku kertoo ikään kuin katsojalle, se ei niinku, tässä ei sinänsä rikota mitään neljättä seinää, että katsottais kameraa ja niinku vinkattais vähän sinne päin, vaan niinku, se vaan niinku, siis, niinku selostaa vaan omia tekemisiään niinku tosi paljon, ja tästä niinku roolisuorituksesta tulee sitä kautta myös hyvin semmonen niinku maaninen jopa, ja niinku, no okei, siis mä en oikein osaa päättää, että onko tää roolisuoritus niinku hyvä vai huono. Mut se ei sille ei oikeastaan väliä, koska joka tapauksessa tää niinku, se istuu tähän elokuvaan, tän elokuvan niinku toniin tää niinku roolisuoritus, mutta siis niinku, että kun se niinku puhuu tosi paljon itekseen koko ajan. Et se on varmaan näyttelijällekin haastavaa, että joutuu niinku itekseen vetää tosi paljon kaikkia niinku, että niinku just, että sit mä voin ehkä ymmärtää sen, että minkä takia se selostaa välillä jossain kohtauksissa omia tekemisiään, on se, että ne voi olla vaikeet sit niinku selittää katsojalle niinku ilman sitä. Ja sit kun tää on niinku roska-elokuva, niin ne on miettinyt vaan jonkun nopean helpon keinon, millä sit selittää katsojille, niinku, että okei, no mitä tää äijä tekee nyt tässä? No joo, kun siis mun mielestä se on ihan ok, mitä tuon Jeffrey Hammon kanssa tehdään. Nimenomaan, että se selittää, että selkeästi näytää, että okei, siellä on tää maanisuus, että se haluaa tuoda vaan tän tyttöystävänsä niinku takas henkiin. Niinku fair enough, ja niinku tän tyyppiseen pätkä se vaan toimii ihan fine. Mutta sillä se, että niinku tää leffa muihin hahmoihin, mitä laitetaan muutenkin, että onko meillä mitään backstoria siitä, että kuin pitkä niiden se parisuhde on, ei, koska se oli ehkä viiden minuuttia. Naimisiin ne oli menossa, niinku, no mutta ne oli jotain 21-vuotiaita. Se oli ehkä niinku 5 minuuttia kohtausta siinä alkuun, jossa niinku sen ja sen tyttöystävän kanssa me nähtiin yhteis niinku kohtauksia suunnilleen minuutti. Me nähtiin varmaan enemmän aikaa sitä ja hänen anoppisakkaa, kun se tökki sitä vitun aivoa sun muuta. Joo, niin siinä alussa joo. Niin siis ei me saada tästä päähenkilöstä mitään tietoa. No tarviiko tämmöisessä leffassa no saada? Siis kyllä se, semmoinen pieni siis siinä alussa kyllä. Se voisi olla, kyllä. Koska siis esimerkiksi kun tuommoista niinku maanisuutta ja tämmöistä haetaan, niin jos tämä niinku leffa olisi sanotaan näin niinku synkempi ja sliisimpi, niin se toimisi paremmin. Mutta kun tämä leffa on selkeästi komediallinen. Tämä on jo tässä niin, on kyllä komediallinen. Siis comedic undertone on kyllä niinku läpi elokuvan. Että sanotaan näin, huomaa, että siis leffa näistä niinku päähenkilöissä, ne ei välttämättä esitä sitä silleen, että niinku näissä prostituoiduissa, no mitä tässä leffassa on, ne vetää sen niin kuin just sopivasti yli. Ne on tosi cheesejä nämä prostituodut. Ne on just silleen, että osa on jo niin kuin se Zorro-hahmo on vaan no joo, se on niin kuin tosi köykänen bad guy. Joo, ja sit se on niin kuin aika huonosti näyteltykin vielä se Zorron hahmo tässä. Mutta siis just niin kuin, että tämä leffa kuitenkin tiedostaa itsensä koko ajan, ja se tietää, mitä se tekee, ja
mitkä on ne niinku tärkeimmät kohtaukset. Selkeästi tämä niinku, tämän elokuvan niinku kulminoituu mun mielestä just siihen kohtaukseen, missä se Jeffrey on pukeutunut siihen lääkäripukuun ja se on siellä hotellihuoneessa niiden ilotyttöjen kanssa. Ja sitten ne alkaa vetää sitä kräkkiä. Ja se on tosi kummallinen kohtaus, mutta se on tosi nautittava kohtaus sitäkin kautta, että se on tosi kummallinen kohtaus. Se mittailee niiden naisten niitä bodypartteja joo, siellä. Sanotaan varmaan, että ehdottomasti tämän leffan muistettavimpia hetkiä. Joo, ehdottomasti. Ja siis no, mut mun piti palata vielä tuohon sen Jeffrin hahmoon. Et kyllähän siinä alussa niinku annetaan niinku semmoinen kuva siitä, että kun siellä on niinku juhlat niinku pihalla. Ja se on sen appivanhempien luona. Että se ei ole edes niinku himassaan siinä niin, alkukohtauksessa. Siinä on selkeästi, että sillä on niinku se pakko mielessä sen niinku tutkimuksiin. Joo, ja silloin pakko mielessä sen tutkimuksiin. Ja niinku, se on semmoinen ehkä vähän sisäänpäin kääntynyt äijä. Ja sitten kun se on silleen, että okei, no me menen tuonne ulos nyt vähän niinku viettää aikaa ihmisten kanssa, niin sitten tapahtuu heti jotain pahaa. Ja sitten siitä tulee niinku semmoinen tosi niinku maanisen oloinen tyyppi, joka haluaa vaan saada oman rakkaansa takaisin, että tämähän on kaunis rakkaustarina, jos sen haluaa niin nähdä. No joo. Voi tästä leffasta varmaan semmoistakin hakea. Niin, jos haluaa nähdä sen näin. Mutta niinku, ja mun mielestä tää vetää tää, mikä sen nimi nyt oli, ootas se Patty Mullen, joka näyttelee Elisabetti, niin sekin vetää mun mielestä ihan niinku, siis ihan sille kivasti kieliposkella vetää tän niinku oman roolinsa, että sehän ei niinku, sehän pääsee vasta leffan loppupuoliskolla pääsee vasta sitten niinku näyttelee tätä Frankenhookeria tässä, mut niinku omana itsenään niinku tämmösenä niinku tavallisena ihmisenä, niin sehän ei pääse hirveästi niinku näyttelee, että se on se alkukohtaus, ja sit siinä jossain vaiheessa, kun se katsoo sitä televisiota, se Jeffrey, ja sitten siinä on se kohtaus, kun se joku on kuvannut kadulta videokuvaa, kun parittaja retuuttaa jotain sen niin kuin ilotyttöä siellä silleen, että where's the money, bitch? Ja sitten se muija kiljuu siellä silleen, että I gave you all the money. Ja sitten se niin kuin näkee, se Jeffrey niin kuin näkee niin kuin sen Elisabettina sen ilotytön, jota retuutetaan siinä. Että niin kuin mutta niin, siis kyllä tämä kuitenkin semmoinen toimiva kokonaisuus on siis silleen, niin kuin, että jos tämän tyyppistä, jos sä roska-elokuvaa haluat katsoa, niin kyllä tämä niin kuin mun mielestä toimii hyvin kokonaisuutena. Joo, siis tämä on vähän outo niin kuin meikäläisellä, että miten tämä nyt ottaa, koska siis tämä on selkeästi niin kuin täysin tehty huumorin puolella ja siis tarkoituksena silleen sä että annetaan kredittiä niin kuin aikaisemmille niin kuin seksploitaatio ja vastaaville genreille tehden sen tyyppinen leffa ihan puhtaasta arvostuksesta ja siitä, että ne, jotka tykkää tämmöisestä kamasta, niin varmaan tykkäisi tästäkin. Ja kyllä mä uskon, että tästä moni dikkaa. Mutta joo. Henkilökohtaisesta mielestä mulle tää oli vähän liian, kun mun mielestä se komedia ei ollut vedetty ehkä tarpeeksi niin kuin yli, ja tässä ei ole mitään myöskään vedetty yli eikä liian rankaksi. Tää ei ollut todellakaan kovin sliisileffa. Ei siis mun mielestä sanoisin, että tää olisi sillä sä, että kun puhutaan tämän tyyppisistä sliisflikeistä, mitä on vaikka niinku prostituutio tappamisen genrestä ja näin Hollywood, Chainsaw Hookers, niin onhan sen niin, paljon sliisempi kuin tää. Niin on. Onko tää parempi leffa kuin se? No, kyllä tää on, mutta täysin eri puoli siinäkin asiassa. Tää on tehty selkeästi niin kuin helpommin lähestyttäväksi, kun Hollywood, Chainsaw Hookers on tehty niin halvalla budjetilla kuin voi olla, ja se on mitä on. Niin. Tämä on selkeästi tehty tietylle yleisölle ja on haettu niin kuin isompaa yleisöä. Joo, ja selkeästi niin kuin tässä on kuitenkin niin kuin, tässä on mietitty se yleisö ja mietitty niin kuin selkeästi mun mielestä budjetti sen mukaan, että tämä näyttää, niin kuin, mä en tiedä paljon tämän budjetti on ollut, mutta tämä näyttää ihan hyvältä. Joo, me ei siis katsottu tästä yhtään speksejä. Ei katsottu jo, että
Mut siis tää näyttää kyllä ihan niin kuin, siis kuitenkin ihan hyvältä elokuvalta, että ei tää ole semmonen niin kuin... Ja siis mun mielestä näyttää hyvin pitkälti monin osin samoilta kuin mitä näytti 80-luvun lopun niin kuin pienemmän budjetin kauhuleffat. Joo, niin ja... tässä on hyvin paljon samaa luukkia. Joo, ja tää on hyvin semmonen niin kuin, tää on varmaan niin kuin sitä Final Frontieria, niin kuin tiedät sä, kun tää on 90 tullut. Mm. Niin tää on ehkä sitä Final Frontieria niin kuin 80-luvun tämmöisistä roska-elokuvista. Kun ei tää mun mielestä, mietitään vaikka niin kuin yhtä äärimmäisen aliarvostettua, niin onko se nyt Gate, eikö se ole se yksi klassikko, Gate, missä niin, no se, ne niin kuin, joo, teinit sehän, löytää sen niin kuin helvetin portiset takapihalta. Joo, sehän on niin kuin varhaisteineille suunnattu tämmönen niin kuin B-luokan kauhuelokuva. Siis mun mielestä se on hyvin paljon samaa luukkia kuin esimerkiksi siinä. Ja sekin on kuitenkin pienemmän budjetin niin kuin selkeä kauhuleffa, tehty kauhuleffaksi. Niin. Niin, mutta se on PG-13 leffaksi tehty, että joo, se sitä on niinku okei. Mut siinäkin on niinku, siinäkin on sitä kuitenkin niinku stop animation niinku niin stop motion, niin, joo on joo siinä. Näin edespäin. Niin mun mielestä se oli paljon samaa luukkia. Tässä on niinku tietyt asiat, että mitä ne niinku laboratoriot ja nää, niin ne nyt on tarkoituksella niinku pistetään vähän näyttää cheesiltä. No mut joo varmasti se, joo. Niinku se loppuun niinku ne monsterit, sun mut se oli mun mielestä leffan paras kohta. Ja siis se näytti hyvältä. Se näytti ihan siis tämmöiselle elokuvalle näytti joo, hyvältä. Ja siis jos tykkää just ton tyyppiset jutut, niin siis saa kyllä nautinnon. Niin. Että siis... Mutta onhan tää ihan niinku kasari... Siis kasari hengessähän tää on ihan tehty, että niinku... Siis joo. Silleen, että selkeästi niinku kunnioitetaan tämmöset niinku just reanimatoria. Sitten just näitä kaikkia tämmöisiä, niin kuin, että se selkeä niin kuin tämmöinen vähän kuitenkin sliisimpi ote, että siis niin kuin, mitä halvemmaksi niin kuin, kauhuelokuvatkin meni kasarilla, niin sitä enemmän oli kaikkea niin kuin, tissejä ja verta ja tämmöistä. Okei, tässä sitä verta ei niin kuin, siis ole paljon siinä, mitään. Jos tässä ei ole tätä seksuaalista kontenttia ja näin edespäin, niin tämä voisi helpostikin olla... Niin kuin, just semmoinen ehkä nykypäivän, no ei nyt varmaan PG-13 menisi läpi millään no ei, tavalla, ei, mutta siis, siis tämä ei ole semmoinen, mistä... Mikä se kerroja tässä Arlovin Blu-rayssa? Tässä on, varmaan, tässä on itse asiassa 15. Joo, mä mietin, että tämä on pakko olla Suomessa 15, koska... Ei tämä ole suomalainen tämä Blu-ray, mutta tämä on Briteis 15. Mutta siis tässä ei juurikaan kirjallinen on, joo, totta kai tässä on huumeen käyttöä, se nostaa no joo, ikäraja aina. Ja sitten tässä on tissejä ja persettä. Mutta tämä on kuitenkin aika niin kuin siimies leimi. No pliisu siihen ainakin, niin kuin, mitä muihin roska-elokuviin vertaa, niin onhan tämä pliisu. Mutta tämä on mielestäni ihan kuitenkin silleen hauska ja nautittava kokonaisuus siltikin. Joo, siis kyllä mäkin sanon suoraan tässä vaiheessa, että jos tätä ei ole nähnyt ja niin kun haluaa katsoa jotain outoa asiaa, mille voi niin kun nauraa, niin joo, ehdottomasti. Tämä on ehkä semmoinen hyvä, että jos ei ole tutustunut niin kun kunnon roskafilmeihin, tämä on ehkä hyvä gateway siihen. Joo, aika hyvä pointti. Joo, siis kyllä. Sulle ei heti heitetä niin kun tuhansia litroja verta naamalle. Ja... Joo, ja et joudu katsoa niin kuin äärimmäisen huonoa kameratyöskentelyä ja umpisurkeita näyttelysuoritusta, vaan jonkun, niin. Joka on niin kuin legit leffa. Niin. Mutta mitä sä oot mieltä siitä Jeffreyn hahmon niin kuin roolisuorituksesta, eli tämän James Lawrence roolisuorituksesta Jeffreynä, koska se kuitenkin vetää aika pitkälti tässä leffassa niin kuin yksinään kaiken. Sanotaan näin siedettävä. Se on siedettävä munkin mielestä ja se sopii, istuu tähän leffaan ihan hyvin. Joo, et siis jos se olisi ollut alivedetympi tai ylivedetympi, niin tämä leffa olisi varmaan ollut ärsyttävämpi kattoa. Ehkä. Mutta siis mun mielestä on ihan ok, mitä meille tarjoillaan ylipäätänsä, mitä tässä tapahtuu. Ja siis Jeffreyn hahmo, niin... Se ei ole huono eikä hyvä. Se on vaan siellä hyvää välimaasta. Niin kuin tämä periaatteessa koko leffa. Toi niinku...
Muista hahmoista niin kuin Zoro oli mun mielestä paska. Siis se olisi pitänyt olla ehdottomasti, kun se oli tommoinen... Se olisi pitänyt niin kuin, olla sliisimpi. Sen olisi pitänyt olla sliisimpi ja yli ampuvampi hahmo, koska se oli just semmoinen niin kuin, tämmöinen evil pimp-charakteri, niin sen olisi pitänyt olla mun mielestä semmoinen niin kuin, pahimpi jätkä niin sanotusti. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että, tai puhuttiin aikaisemmin tuossa, että mikä siinä niin kuin... Mikä siinä on sitten niin ollut, että onko tässä yritetty, niin kun, tai kun taisa puhuin siitä merenpintavertauskuvasta, että tämä on ehkä siellä niin roska-elokuvien siinä niin pinnalla, että sä löydät ensimmäisenä tämmöisen. Niin mä en tiedä sitten, että onko Frank Henelotter niin ehkä yrittänyt vähän mainstreamimpää yleisöä kosiskella katsomaan tämmöistä hulluttelua. No siis sanoisin näin, että saattaa hyvinkin olla, ja jos nimenomaan hänellä oli mahdollisuudet tehdä tämä, niin kun sillä tavalla saatiin yleisempää tietoa, tai kun tämä vissiin on kuitenkin semi-tiedetty siinä mielessä, niin kun roska-elokuvista, niin kyllä se on tavallaan onnistunut siinä. Niin, joo. Koska nekin kohtaukset, kun ne... Siis porttiteoria väite sulta on aika hyvä, nimenomaan siinä mielessä tässä leffan kohdalla, johtuen just siitä, että tää on todellakin niinku helppo istuttava. Tää menee nopeasti ohi, ja tää ei ole semmoinen, että monissa tämmöisissä niinku seksploitaatiofilmeissä niin voi tulla todella paljon semmoista niinku inhaa fiilistä, katsoa niitä, että mitä siellä tapahtuu. Niin tässä ei ole mitään sinne päinkään. Joo, tässä ei mitään rajuja, mitään raiskauskohtauksia tai mitään siis tämmöistä. On vaan, tässä on sitä seksuaalista kontenttia ja tämmöistä, mutta tämä on puhtaasti vaan enemmän niin kuin komediallinen juttu, ja tässä ei ole mitään niin kuin ihan seksikohtauksia tässä leffassa ei ole. Ei, joo, ei se, siis, yksi on lähellä, mutta sekin on vaan tehty sillä tavalla, joka suoraan näytetään. Tässä ei tapahdu mitään, että hän hyppää housut päällä sen hänet ostavan kaverin kanssa, ja sen jälkeen näytää vaan hänen naamaa, kuinka hän on innoissaan hänestä, että siinä ei ole mitään sellaista niin kuin seksuaalista kanssakäymistä muuta kuin komedia mielessä. Kyllä. Ei olisi Ossi ja Samulin leffapodcastin teemakuukauteen erottiseen elokuuhun kyllä niin kuin, ei olisi ollut mitään asiaa. Joo, ei. Tää olisi ollut liian nyss. Mut joo. Mä jään nyt niinku pohtimaan vaan sitä, niinku, että et niinku, oliko tässä nyt sit niinku joku semmoinen sanoma, että haluttiinko tässä niinku vähän ottaa niinku teemaksi tämä niinku ilotytöt ja niinku tämä huumeiden käyttö sit jotenkin tässä, että kun jotenkin tässä tulee niitä semmoisia kohtauksia, kun tässä tulee sitten se joku katusaarnaaja, joka saarnaa siellä kaduilla sitten, missä näitä ilotyttöjä on, niin se siellä niinku niitä manaa tyyli helvettiin ja mitä kaikkea. Joo, se huutelee on, siellä. Se on enemmän kiinni siitä, mutta siis ylipäätänsä tämän leffan teema, niin sillä se, että jos tässä on niinku pienesti niinku rivien välistä luettavissa jotain, niin saattaa olla, että tässä on haluttu antaa tämä sanoma, koska se nyt on... Vai naureskellaanko tässä elokuvassa sille semmoiselle moraalisaarnalle? Kun vähän semmoinen niin kuin jäi semmoinen mielikuva, mä en ole sata varma, että mitä tällä nyt haettiin. Mutta siis niin kun, se nyt on ymmärrettävää se, että niin kun prostituutio ja huumeaddiktiot kyllä valitettavasti kulkee käsi kädessä. Kyllä. Ja siis niin kun ihmiset käyttävät prostituutioita saadakseen huumeita ja... heitä laitetaan huumeisiin, että heitä pystytään pitämään valjaissa ja prostituutiossa. Se on valitettava tosiasia. Niin, se on valitettava tosiasia. Siis, onko tässä leffassa sitä niinku painotettu hirveästi enemmän tai näin edespäin? Että... No ne tulee pariskohtauksessa tulee silleen niinku oikein tälle, että kattokaa nyt mitä täällä tapahtuu. Että ehkä semmoinen oikea otanta... Sanotaan näin, että se saattaa olla... että heillä on ollut ehkä mielessä, niin kuin sanoikin asiansa tästä asiasta, mutta en mä usko.
Siis en mä tiedä, sillänsä, että ne varmaan on halunnut sanoa pientä pointtia siitä, mutta ne on vaan halunnut pitää niin kuin hauskaa tämän niin kuin aiheen parissa. Niin kuin aiheen parissa ja näyttää meille vaan tyhmän exploitaatioleffan. Niin. No toki tämä silleen niin kuin just exploitaatioelokuvasta, niin kuin, kun mietin, että siinähän just nimenomaan sitten on tämä, yleensä exploitaatioelokuvissa on tämä niin kuin väkivalta tai seksi hyvin paljon niin kuin, siis pääroolissa. Ja sitten tietysti jos mietitään näitä exploitaation alagenrejä, kuten vaikka natsisploitaatiota, niin niissä on aina sitten natsit ja niin kuin, natsit on yleensä pääteemana ja näin, mutta jotenkin niin kuin vaikea sille laittaa tätä sille exploitaatioelokuvakategoriaan siinä mielessä, koska tämä ei niin kuin mässäile sit loppuviimein kuitenkaan, että nämäkin kohtaukset, niin kuin missä nämä naiset räjähtää, niin ne on aika pliisuja, ne on nukkeja, mitkä räjähtää, ja niitä kuvataan silleen, kun ne räjähtää, niin kuvataan välillä niin kuin aika pitkäänkin sitä lopputulosta siitä, ja siellä ei niin kuin oikein just tämä veri lennä ja tälleen, että joo, siis osunkaan saman mieltä, että siis tämä on vähän outo väliinputoja mun mielestä siinä mielessä itselläkin. Niin, että omalla tavallaan niin kuin, joo. Tämä ei ole kauhuleffa. Ei. Tämä ei ole täysin komedialeffa, eikä tämä ole seksploitaatioleffa. Tämä on vaan jotain, missä on otettu pieniä niin kuin, juttuja sieltä täältä ja tehty tämä kyseinen tuote, joka, myönnettäkö, että onko mä täsmälleen samanlaista kuin tätä nähnyt? No en kyllä ole. Et siinä mielessä mä myönnän, annan tälle propsit, että olen nähnyt samankaltaisia leffoja niin kuin eri ideoilla, jotka vaikuttaa hyvin samankaltaiselta, että niissä on yritetty tuoda niin kuin kunnianosoitusta jollekin tietylle genrelle, mutta tehty se pliisummin. Ja muuten kun puhuttiin niistä kunnianosoituksista, niin ei muuten mainittu missään vaiheessa, että tottahan kai tämä niin kuin siis omalla tavallaan apinoi tämä niin kuin pohjavire tässä niin kuin siis Frankensteinia. Että ai niin kuin mä en tajunnutkaan tuosta nimestä, joo. Niitä siis kun ei mainittu siitä mitään, vaan että se on, ehkä se oli niin obvious, ettei me tajuttu sanoa siitä mitään. Mutta siis niin kuin tämä on ihan hauska tulkinta niin kuin Frankensteinista, silleen, mikä sitten niin kuin lähtee. Siis sehän on vähän niin kuin Frankenstein-elokuva, että ensin tohtori Frankenstein luo tämän hirviön, ja sitten hirviö pääsee vapaaksi ja lähtee tietysti kylään niin kuin sekoilemaan ja sitten aiheuttaa pahennusta. Niin tässähän on vähän, niin kuin, vähän sama juttu, niin kuin, mutta sitten taas se, että jos sä laitat niin kuin tämmöisen Frankenhooker-huoran laitat niin kuin tonne kaduille, missä on paljon bordelleja ja muita vastaavaa pyörimään, niin eihän se niin kuin aiheuta mitään pahennusta, vaan tässä sitten tuodaan tällä sen naisen tappavuudella tuodaan sitten se semmoinen niin kuin tuho niin kuin aikaiseksi. Sanotaan näin, kun tälläkin idealla, niin jos tämä olisi vaikka niin kuin trauman tekemä, tai siis trauman julkaisema, niin mä odottaisin todella paljon enemmän. Niin siis tää leffa näyttäisi niin erilaiselta. Siinä vaiheessa tiedettäisiin, että onko, niin kuin, olkoon täyttä roskaa tai sitä trauman mahtavuutta, niin tää olisi huomattavasti muistettavampi ja erilaisempi, että siellä olisi paljon enemmän semmoista juttua, mistä tää leffa muistettaisi, kun tää on, mikä mua häiritsi nimenomaan koko leffan ajan, niin tää on liian pliisu siinä mielessä, että mitä tässä tapahtuu. Että siis niinku tää idea, tai siihen, niinku juoneen, tää idea on paras idea on osa tosi tätä hyvä leffaa. Joo. Siis se, kun sä luet ton vaikka niinku synopsiksen tai tää supercrack is gonna explode se your niinku mind. Se niinku myy tän elokuvan heti saman tien sulle, että joo, nää vetää supercrackia, että jumala auta, mitä tässä voikaan tapahtua tässä leffassa, mutta niinku joo, se on vähän ehkä ei elä ihan sille potentiaalille niin kuin tämä elokuva, mutta Bill Murray ilmeisesti oli tykännyt tästä elokuvasta, koska mä olin kuullut siis tämmöisen niin kuin todennäköisesti jutun. Aika paljon kokkeli päissä. Mutta no siis en tiedä, mutta siis mä oon kuullut vaan siis tämmöisen jutun, siis
mä en tiedä, mistä mä löytäisin nyt vahvistuksen tälle, mutta mä oon kuullut tämmöisen jutun, että Bill Murray on sanonut yli, että jos pitää mennä joku elokuva katsomaan tänä vuonna, niin kannattaa mennä katsoa Frankenhooker. Että niin kuin, ilmeisesti Bill Murray on nähnyt tämän elokuvan ja tykännyt tästä elokuvasta, ja mä voin kyllä ymmärtää silleen, niin kuin, että Bill Murray vaikuttaa niin kuin elokuvien puolesta semmoiselta äijältä, että se on voinut kyllä tykätäkin tästä. Ja, siis, jos tämä pitää paikkaansa, niin ihan hauska juttuhan tämä on. No, siis, että Bill Murray ei suositellut tätä elokuvaa. Sanotaan näin, että kyllä mä niin kuin itsekin näkisin, että niin kuin joskus mä olisin nähnyt tämän aikoinaan, silleen, sanotaan vaikka parikymppisenä, niin mä olisin nauranut tälle leffalle ihan huomattavasti enemmän. Mulla on tästä muuten, hei, Hollanti-kasetti ollut ensimmäinen versio, mikä mulla on ollut, eli Suomeen joskus rantautui hollantilaisia VHS-kasetteja tosi paljon niin kuin markkinoille, ihan vaan sen, ilmeisesti sen takia, että Suomesta joku äijä oli vaihtanut niin kuin tosi paljon suomalaisia aikuisviihdekasetteja johonkin Hollantiin niin kuin, ja saanut vaihdossa sieltä sitten hollantilaisia kasetteja. Niin mä voisin kuvitella sitten, että tai siis tää nyt on vaan tämmönen joku juttu, minkä mä oon taas kuullut, mutta niin kuin mä olen joskus Huutonetistä ostanut tästä, kun olen tämän elokuvan halunnut nähdä kipeästi, niin mä olen ostanut sitten, katsonut, aha, Hollanti-kasetti löytyy, olisiko se maksanut ehkä 10 tai jotakin silloin joskus aikanaan vai 8 euroa, ja ajattelin, että no ostetaan nyt sitten Frankenhooker ja katsotaan se, että siinä nyt on hollanninkieliset tekstitykset, ei se niin paljon haittaa, mutta katselin sen silloin aikanaan ja muistin, että tykkäsin kyllä leffasta, ja nyt hommasin tässä kuukausi sitten niin Frankenhooker Blu-rayn. Niin nyt sai tämän katsoa sitten Arrow Blu-rayltä, ja kyllä mä tästä nautin taas jälleen kerran, vaikka tää niinku, siis kun tää on selkeästi elokuva, missä olisi niinku mun mielestä parannettavaa, mut siltikään tässä ei oo silleen niinku semmosia, tiedätkö, kauheasti semmosia turhia kohtauksia, mitkä alkais vituttaa, tai tästä leffassa ei tullut semmoista fiilistä, että menkää nyt jo eteenpäin. Siis mulla on vähän niinku se sama juttu, että noin mitä mä oon puhunut tämän podcastin ajan, mitkä mä häiritsi tässä, niin on asioita, mutta oliko tää semmonen, että mä en ollut koskaan tätä nähnyt, niin ei tää mua häirinnyt kattoo, ja siis kyllä tälle niinku niin siis sä et ollut nähnyt tätä aikaisemmin. En ollut nähnyt aikaisemmin. Niin siis kyllä tää oli semmonen, että pakkohan tää oli nähdä pelkästään nimenkin puolesta, ja nyt kun se on kattonut, niin en mä nyt tätä kadu. Siis tässä on hauskat pienet puolensa, mutta henkilökohtaisesti mua vaan häiritsi se nimenomaan, että mitä tällä idealla olisi voinut tehdä enemmän. No se on, se niin on mun ainoa ongelma tämän leffan kanssa. Sama homma. Mites musiikit? Mä en oikein kiinnittänyt huomiota. Jossain vaiheessa alkoi tulla semmonen ihan hauska vähän tämmönen diskosyntsaskore jossain vaiheessa. Siinä vaiheessa kiinnitti huomiota. Siinä oli niinku pientä sitä niinku poppimusiikkia ja vähän semmoista niinku mitä oli niinku esimerkiksi Lucio Fulcin tyyppisissä leffoissa saattoi olla semmoista niinku syntsaskorea siellä tällä pienellä osalla. Ei tää kyllä semmoisen niinku italo niinku ei nyt ihan suoraan, mutta siis niinku sen tyyppistä niinku syntsabasso skorea saattoi olla niin pienesti taustalla, mutta ei mulla kyllä jäänyt tästä oikeastaan mitään. Tässä oli niinku semmoista hirveemmin noita. Ei mulkaan niinku hirveästi jäänyt, että tässä oli semmoinen classical score, ja sitten tässä oli myös sitä semmoista syntsajuttua, että ehkä tässä on haettu sitä semmoista, että tehdään vähän niin kuin Frankenstein, mutta niin kuin nykyaikaa, niin kuin, että tehdään sitä hullumpia, niin kuin ihan absurdimpi versio silleen, että otetaan se niin kuin Frankensteinin perusidea, mutta viedään se johonkin ihan eri niin kuin suuntaan, tai eri suuntiin. Ja siinä tämä leffa on ainakin onnistunut, että jos sitä niin kuin
on lähdetty hakemaan ja näin. Mutta muuten hei, palatakseni me johonkin vanhempaan jaksoon, me puhuttiin Hitchcockin linnuista silloin joskus yhdessä jaksossa. Tai ai tehtiin sekin me ollaan jakso. Tehty. Niin, joo. Ollaan tehty sekin jakso. Niin me puhuttiin silloin siinä, että ei me muuten kiinnitetty huomiota, että oliko tässä mitään musiikkia tässä elokuvassa. Niin siinä ei ole mitään musiikkia siinä linnuissa. Että me oltiin ihan oikeassa, kun me mietittiin, että oliko tässä mitään musaa. Ei tässä vitsi kai mitään musaa, että siinä ei ollut mitään musiikkia, mikä on mun mielestä hemmetin hyvä, niin kuin mun mielestä se toimii siinä elokuvassa tosi hyvin, että siinä ei ole mitään musiikkia. Ja tämä elokuva ehkä olisi vähän kaivannusta semmoista, niin kuin, tämä olisi ehkä vähän kaivannusta semmoista synsarevittelyä enemmän. Tämä oli just semmoinen elokuva. Mutta arvoasteikolla 1-10, niin minkä arvosanan antaisit tälle elokuvalle? Tää on paha. Mä oon miettinyt tätä siitä asti, kun me lopetettiin sen leffan kattominen. Ja siis mä oon 2 arvosanan välillä. Mutta siis kun mitä mä loppujen lopuksi vaan mietin, kun tää ei ole semmonen leffa, että mitä mä näen, että mulla tulee himo, että okei, mä haluan katsoa tän uusiksi nytten kovin äkkiä tai mitään, mutta onko tämä myöskään leffa, että mikä mua nyt varsinaisesti ärsytti? No ei. Tämä oli mulle niin väliin putoja, joten ainoa oikea vaihtoehto siinä vaiheessa on 5/10. Okei. Okay. Mä oon aika pitkälti samoin linjoilla. Mä niinku tämä leffa on just silleen, että tämä olisi voinut olla niinku niitä ultimaattisia roska-elokuvia, jos tässä olisi ollut enemmän sitä semmoista niinku sleazyä meininkiä, että enemmän semmoista törkysiä seksikohtauksia ja niinku jotain raakoja juttuja olisi ollut enemmän, mutta kaikki, jotenkin mä vaan näen sen koko ajan tässä elokuvasta, vaikka päitä irtoa ja ruumiinosia räjähtää ja äijä poraa itseään kalloon stimuloidakseen itseään, niin sitä verta ei niin kuin näy. Se vie vaan siis, niin kuin, ei se ole mikään vaatimus, että verta pitää aina olla jotenkin tosi paljon, tai ei sitä tarvitse olla välttämättä ollenkaan oikeasti hyvässä elokuvassa. Mutta siis jotenkin silleen, se vie vähän uskottavuutta niin kuin siltä. Ja varsinkin tämän tyylisellä elokuvalla, niin se, tai tämän tyyliseltä elokuvalta se vie vähän uskottavuutta. Mutta kyllä mä viihdyin tämän parissa ja mä annan tälle 6/10. Et kyllä tämä niinku semmoinen 3 tähden elokuvasta menee niinku ihan hyvin. Että kyllä suosittelen katsomaan tämän. Jos olen samaa mieltä. Jos tätä ei ole kattonut, niin ehdottomasti kattokaa, jos niinku saatte käsin niin ja tämmöinen aihe kiinnostaa. Niin kyllä tämä niinku ainakin kerran katto ja viihtyy sen parissa. Niin ja niin kuin mä sanoin, että tämä on tämmöinen vähän niinku gateway niinku, tommosiin vähän niinku rajumpiin ja sleazimpiin filmeihin, että niinku tämä on kuitenkin, tässä on ikäraja toi 15, ja Suomessahan ei ikinä ole rokotettu näistä, niin kuin, mistä näkyy tissejä tai jotain, niin eihän Suomessa ikinä ole niistä rokotettu mitään. Mä katsoin jumalauta Reinikaistakin, niin siinä oli näkyi pari äijää munat paljaana, niin ei se, ole mikä, se ei todellakaan ole mikään semmoinen, mikä nostaa ikärajaa Suomessa. No, Suomessa väkivalta on se, mikä on ollut aina pahin. Joo, kyllä, ja vissiin huumeiden käyttö ainakin 80-luvulla oli aika paha juttu leffoissa, mutta joo, jos siinä on vielä niin kuin Jumalan vastaista pilkkaa, niin se on vielä pahempi. Ja sitten joskus oli vielä 80-luvulla oli Suomessa tämä, että saattaa heikentää suhteita ulkovaltoihin. Niin, no joo. Se oli joku kauhean Venäjän vastainen elokuva. Mutta niin se on täysin eri luku se. Joo, se on täysin eri luku se, mutta siis, no ehkä Suomessa on keskitytty niihin oikeisiin asioihin, että ei se semmoinen alastomuus niin kuin silleen niin kuin, totta kai tuommoinen hardcore seksi ja tämmöinen, niin totta kai se niin kuin kielletään vesseleiltä, mutta niin kuin tämmöinen alastomuus, niin kuitenkin aika luonnollista, että me ollaan saunakansaa ja tälleen, että se ei niin kuin täällä ole sitä ikinä rokottanut, niin, en mä tiedä, jos on niin kuin, jos on jotain alle 18-vuotiaita kuuntelijoita, että olet just joku vaikka 15-16, niin tämä nyt voi ehkä sitten olla se semmoinen, niin kuin, jos olet innostunut tämän tyylistä elokuvista, mutta et halua tai kautta saa katsoa mitään semmoista niin kuin älyttömän tökerön raakaa settiä. Niin, tai niin, jos
oot justiinsa treffeillä tyttöystävän kanssa ja oot näyttää sille sliisiä, niin tällä se ei välttämättä heti suojata. Niin heti, se on vasta sitten seuraava kerta, kun on sille, että hei, pitäisikö meidän katsoa Ice Pit on Your Grave? Miten se olisi tässä niinku pidempi ilta yhdessä Kalikulan kanssa? Joo, joo, just nää on just näitä kaikista parhaimpia ystävänpäivä elokuvia, mitä voi katsoa tyttöistä. Me katsottiin kyllä tyttöystävän kanssa katsottiin ystävänpäivänä Tappava ase. Se toimii kanssa ihan hyvin. No on sekin aika porno. Joo, mutta niin, en mä tiedä. Ei mulla ole kyllä tästä leffasta mitään oikeastaan sen enempää sanottua. Mulla on niin kuin säkki aika tyhjä tällä hetkellä. Kyllä. Katsokaa, jos löydätte. Ottakaa omat mielipiteenne siitä. Niin. Ei muuta kuin hei sitten kaikille katsojille. Me nähdään sitten seuraavalla kerralla. Joko sitten jatketaan vähän James Bondia tai sitten tulee joku pääsiäis. Pääsiäisenä nyt varmaan sitten tulee. No okei, se on vasta sitten maalis-huhtikuun taitteessa sitten pääsiäis homma, mutta kuitenkin joka tapauksessa niin katsotaan mitä tässä. Vinkkejä, mitäs pääsiäinen on, sillä se, silloin meillä on aloitettu meidän podcastia, niin saa heittää vinkkejä. Niin silloin oli vähän noita aihetta, mutta kun viimeksi me vedettiin sitten, kun oli se yksivuotis live, niin me vedettiin se live-striimi sitten, mutta niin kuin kai me voitaisiin keksiä tälle vuodelle sitten, tämän vuoden pääsiäisessä joku ihan leffa, mistä puhutaan sitten. Kyllä, kyllä. Ja mieluiten semmoinen joku vähän noita aiheinen, tai sitten, en mä tiedä, voi se olla joku, kun pääsiäinen, niin jänisaiheinenkin, mutta Bunny the Killer Thingistä mä oon tehnyt jo videon, niin mä en tiedä, jaksaako siitä nyt sitten just Donnie Darko. Mutta niin kuin joku tommonen, niin voi ehdottaa kyllä kommenttikentässä noita tai pääsiäispupu-aiheesta tai jänisaiheesta filmiä voi ehdottaa kyllä. Mutta hei hei! Hei, ei mullakaan mitään muuta, joten nähdään sitten, tai niin, seuraava video sitten. Kiitos ja näkemiin.